Joo, oh, se olisi perjantai iltapäivä. Löin tuossa jo työpillit pussiin ja tämmösen virka-asuun löin päälle ja tallille vähäksi aikaa. Vielä se aurinko yrittää epätoivoisena tulla mollottaa. Melko kova tuuli ollut tänään. Yöllä rupesi satamaan, tai illalla oikeastaan rupesi satamaan jo vettä, ja aamulla tuli ihan kaatamalla, ja puoleen päivän asti se vissiin kaatamalla tuli, niin on pihaa kyllä melko pehmeä, kun satanut vettä niin kovasti. Kengät uppoo tuohon murskeessa. Ei siinä mitään, tämmönen perjantai-illa juttuna tehdä siihen lämmitin hommaan meinasin tehdä. Mä eilen illalla torstaina sitä jo vähän aloittelin, ja pitää nyt pikkusen sitä räpsätä tuossa ennen kuin tulee seuraava lämmitin jakso, niin vähän räplätä vielä sitä hommaa. Eli otin sen paisutasäiliö, otin tosiaan eilen poikkeen. En tehnyt eilen illalla mitään muuta kuin vannesahalla vähän katkoin putkia ja tuon putken tötterön nakkasin tuonne paisarille, mikä nousee, niin eilen tuon takaisin ruuvilla seinään, niin kävin vannesahalla katkaisemassa sen paisarin sitä poikki. Ajattelin, että siellä tuli paljon kommentteja, hyviä kommentteja sen ilmaukseen, että siinä voi tulla haastetta ja en epäile yhtään. En epäile yhtään, että ei tulisi haastetta, niin mä nyt rupesin eilen tuossa vähän kaivelin taas rautoja ja rupesin tekemään siihen pientä muokkausta siihen paisuntasäiliölle, eli tämmöstä niin sanottua paisari kautta varoventtiili ilmaus tämmöstä niin kuin oksaa. Tämmösen näin tuolla putkiliikkeessä silloin tiistaina. Keskiviikko aamunahan se oli. Kävin siellä putkiliikkeessä. Näin siellä tämmösen paisuntasäiliölle tämmösen oksan. Pannaan tuohon seinään kiinni. Mulla on nyt tämä kiinnike on eri päin pitää siellä putkiliikkeessä, koska minä en nuin päin en saa seinään. Mun pitää mennä se näin päin. Tämmönen oksa, eli tuo putken päin hitsataa tukkoon ja se paisari roikkuu tuossa alapuolella niin kuin ampiaispesä ja tuonne taakse tuuvaan tuohon syöttöjä. Tänne yläpuolelle pannaan sitten ilmain tötteröä ja täyttöventtille saapi reijän tuohon ja varoventtiiliä vaikka tuo. Tämmönen oksa sinne. Se paisari roikkuisi alaspäin ja ilmaan olisi tuossa suoraan ylöspäin. Tämmöstä rupesin nyt eilen illan tekemään. Mä vaan katkoin putkia eilen ja kaivelin tämän oksan tähän jo vähän niinku hollille ja panin tuon lapun tuohon kiinni. En sen enempää kerennyt eilen tehdä. Tehdäänpä tämä nyt tuohon valmiiksi ja vähän mallataan tuohon seinään, että olisiko tämä nyt se järkevämpi ratkaisu, että mulla ei se ilmaus ei menisi ihan keturalleen tuossa, niin tämmöisenä perjantaina spesiaalina. Niin, ja sitten 1800 tilaajaa tuli eilen iltapäivällä täyteen. Kiitos kaikille tilaajille, seuraajille. Se on mahtava määrä tilaajia, että ihan hienosti on kyllä tullut uusia tilaajia sitten. En mitään sen kummempaa spessua nyt tähän osaa tehdä, kun osaa niitä muutenkaan oikein tehdä, niin ei se mitään. Hyvä, mukava seurata, kun tulee tilaajia. Kiitos vaan kaikille. Ruvettapa tekemään tämä oksa tuohon valmiiksi. Mä länttään sen nyt tuonne seinään tälleen perjantailla spesiaalina, niin saapi antaa taas tuomio, että onko tässä mitään järkeä. Tämä ei kovin isotöinen ollut tämä muokkaus. Aika helposti se tulee, kun katkoin kaikki ne nipaat eilen vaan tulla vannesahalla nopeasti irti ja tämmönen putki löytyi, niin siihen vaan katkasin tuommoisen lattarauvan tuonne ja löin sen kiinni. Siinä ei kauan nokka tuhissu eilen. Ja porasin tuohon jo nuo reijät tuolla pylväskonneella. Ei paljon kerännyt eilen illalla paljon tehdä mitään muuta, niin noita vähän värkkäsin siinä. Tehdäänpä tuo nyt tuommoinen muokkaus tuohon loppuun ja katsotaan toimiiko se. Jaha, katsotaanpa millainen kiekko sieltä. Minne se putoaa väliin tietenkin meni tuo.
Elikkä tulis tonne päätylaippa siihen oksaan nyt tuolla kuppiterällä. Mä porasin nyt ilman sitä keskiöporan terää sen takia, että no, sehän haottaa. Ilman keskiöporan terättä ei se reikää siihen. Ellei sitten laita siihen sitä paroventtiiliä tänne. Tuohon tulee se pallo roikkumaan. Tämä on vähän lyhkäinen tämä putki nyt, niin tuota painaisiko sen varoventtiilin tuohon putken nokkaan. Se voisi tuohonkin laittaa. Mä katkaisin tuohon pikku putken pätkän ja sen pienen reijän tuohon. Sittenkin tähän lappuun ehkä. Ehkä, mutta mä voisin tehdä kyllä jälkeen päin. Tuo pitää nyt, oi saa. Tuo pitää nyt tuoruta. Hitsuuttaa minun kiinni. Tuosta voisi lähteä se varoventtili tästä putken nokasta noin. Se menisi nätisti tuo purku sitten tuonne lattiaan, kun hän saa jonkun letkun pätkän sinne. Muuten se pallo tulee, se paisuta pallo tulee tuohon eteen, niin se vähän jatkoa pitää olla. Mä otan tuo tuohon nyt kiinni, niin tällätään sitten tuo varoventtili tuohon nokkaan. Niin se voisi olla. Vanha pallo aina pohjaa syttyy päreen. Tuokin. Pannapa tuo pois huutamasta. Siinäpä se oli sitten tuommoinen kiekko siihen. Tuonne karkas pikkusen liian. Liikkaa tuli vähän tuonne hitsiä, mutta kylläkään tuo välttää. Eihän tuo pahan näköinen. Minun silmään pahan näköinen. On se vähän ruman näköinen. Entä tuohon voisi nyt tökätä reijän ja ehkä panna se varoventti niin tuohon nokkaan. Eihän tuo iso homma olisi. Tupsata tuohon reikä ja laittaa siihen. Se voisi olla fiksumpi siihen. Nytkin panon kaikki nipaat vielä nyt samalla tuohon kiinni. Se on valmis. Ei siinä isoja värkkyitä ole, niin katsotaan tuolla seinällä, onko se miten pahan näköinen. Tuosta vähän sitä putkea siihen hahmotelle. Sen tuohon nyt laittaisin, niin se paisari on noin 32 senttiä vaatii tilalle, se on 16 senttiä ja se pitäisi nyt sen tulla sen tuosta ulos. Se voisi olla joku tuon mittainen se putki. Vähän rumaan näkö. 10 senttinen putki, niin tulee reilusti ulos. Niin sitten on helppo routata sitten se letku johonkin. Ellei sitten taata tuonne niskolle ja tuonne taaksepäin sitten lähten. En minä laita sitä tänne, sitä varoventtä. On se rumaan näkö. Hirveä töttärö vaan tulleen. Sähän on tilaa säästetty. Mä teen nyt vaan napsia nämä muut liittyvät kaikki tähän kiinni, päästä tuonne seinälle kokeilemaan, niin ei tule liian työläs tästä, niin saa pitelleen perjantai-illan hommaksi tämänkin tehtyä. Tuon otan nyt tuohon, hitsaan tuon nipan kiinni tuohon säiliöön ja sitten tänne yläpuolelle kaikki muut, niin minä teen, en minä rupea tuosta tötteröä tekemään. Turhaa askartelua tulee sitten, tehdään nui. Nui se vaan, eli päälle kaikki tuon. Joo. Siinäpä olisi nyt niitä muurattu kiinni. Panpa tuo huutamassa taas poikkeen tuosta. Kuumaksi menee tuo koko putki, kun on monta nippaa kiinni. Tuommoista harrastelijassa hommaa tuli tuon. Tuossakin niin kuin välillä pääsee ihan ok sauma, kun pääsee semmoiseen hyvään
hyvää asentoa, eli tuo pistoli saapi liikkua nätisti omissa käsissä, niin silloin se menee ihan jees, mutta sitten aina välillä hän karkkaa, niin kun tulee tuommoisia lopetuskasaa tuli tuohon saumaan. Täällä otin oikein paksulla, yritin muurata semmoisen tukeva hitsin tuon, että se kestää sitä väännätystä sitten. Tuossa tuli kanssa tuommoinen niin lopetuskasaa, tuommoinen nökerö sitten tuonne. Tuossa vaihtui asentoa, piti vaihtaa toiseksi, niin se heti se vähän lähtee huonosti menee. Tuommoista harrastelijäröpöähän se vähän on, mutta... Mutta tuota... Eiköhän nuo tuossa vältä. Pääset se ei vuoja. Päästään siihen paineilmatestiin sitten seuraavassa virallisessa jaksossa sitten. Tehdään tämmösiä välipätkiä nyt tähän. No joo, mä annan pikkusen aikaa jäähtyä tuon. Se on aika kuuma tuo koko pömpeli, niin... Pitääkö sovittaa? Sovittaa tuonne seinälle sitä ihan hetken päästä. Tosiaan joo, nyt voitais vähän sommitella sitä paikallista oksaa sen verran, että se on jäähtynyt, niin kaminassakin hirveä veto päällä, kun panin pikku tuleet siihenkin vielä. Vaikka ei täällä kylmäkään nyt ole, mutta... Tosiaan joo, sitä paikkaa vähän tuohon. Eli tosiaan se ilmaushommeli oli se yksi, että pitäisikö se roikkua alapäin se paisari. Se paremmin ottaa se ilman sinne luonnollisesti sinne ylöspäin, eikä mene sinne kalvon väliin. Ihan relevantti juttu ja tosiaan niitähän on kaupassakin myytävänä näitä oksia. Oksia, eli nyt tässä olisi kaikki ne tosiaan nipat kiinni ja tämä tulisi nyt vähän niin kuin tänne oli ajatus. Mutta nythän se pallo, jos se pannaan roikkumaan niin kuin ampias pesään, niin se on lähempänä tätä pakoputkea nyt tuossa tuo nippa. Tulee tuohon vähän hankala kurottaa tänne yölläkään. Ja toinen ongelma mikä tässä on, mikä oli jo alkuperäisessäkin. Se on vähän yllällä täällä ja tänne on hyvin vaikea minun kiivetä ja päästä. Jos täällä on vuotoja, tosi vaikea mennä paikkaamaan. Ja sitten tuo mulla on tuo keskellä, tuossa on tuo täyttöryhmäksi ajattelin sitä. Tää voi käyttää täyttämiseen. Erittäin hankala operoida tänne ylös. Niin entä jos se pantaisikin tähän alemmasta? No pistorasia nyt ei tuossa tarvitse välitse, se ei siinä haittaa mitään, mutta mä antaisikin sen tähän. Ja vois panna kyllä johonkin tuohon noin. Ja tuohon vaan nyt tuosta putkesta vaan taitan tuon putken menemään tänne kiinni. Avot, se voisi olla siinä. Minä otan tuossa putken pätkän ja minä tuota muotoilen siihen semmoisen oksan tuohon noin. Niin. Saataisiin se tuohon, se olisi helpompi opera, tulisi paljon paljon matalemmalla. Tämä on noin 3 metrissä. Olisiko tämä vähän alta 3 metrissä olisi tässä. Ja me silti pysyttään tuo automaatti-ilmaimen kanssa, se ei petä ikkunaa. Ja se on korkeammalla kuin tuolla tuo oviaukon ylitys. Kun se tulee tänne ikkunalaipion pielen yläpuolelle. Tässä on helppo operoija. Tuohon minä sen kyllä mallilla. Paljon parempi paikka. Mä teenpä sen ruuvilla sen siihen kiinni. Nähdään, että olisiko se siinä. Noin, kiitto. Tuos. Vähän sen paisetin tuohon. Tässä paisarissakaan ei tämä nippa ei ole säiliön keskellä. Näkee tästä miten se on reunassa ja se vettää tätä paisaria kiinni. Ei ole suorassa tuo. Nippa tuossa. En tiedä miten tämä saa tiiviksi sitten. Olisikohan se kuule tuossa? Kyllä jääpi rumaan kierron kun on tuo paisarinkin nippa niin kierrossa. No niin, se on kierrotekijäsäkin tässä ensin puolella. Ei sitä olla itsekäs suuressa. Se voisi olla kyllä siinä. Vähän tässä muuta ole kuin tuo pyykkikone ja pylväskone ja tuo koko laitos on vaan nytten tässä. Niin tuota, siinä on ihan tyhjä tila. Pistorasia saapi olla siinä. Nyt on helppo operoida tuota pönttöä. Minäpä rupean kääntää tuon putken vaan tuosta tuohon. Mallaan tuohon ja taivutan. Putkitaivuttimella yhden pikkuputken pätkä. Mulla on sitä putkea vielä tuossa, kun hajin lisää kaupasta. Kaupasta sitä eilen, niin tuota, nyt on pikkusen putkeakin lisää. Niin
Tuohon tempasen uuden oksan tuo. Kylläpä joo, siellä olisin nytten tuo perjantai-illan värkkyjuttu, eli tuommoinen asennusoksa tuolle paesarille, eli tosi paljon tullut asiallista hyvää palautetta ja kommenttia, ihan, eihän kaikkia pysty taaskaan ottaa huomioon eikä toteuttamaan, kun niitä on niin paljon niitä hyviä parannusideoita. Niitä on niin paljon tulleet, että ei kaikkia ei pysty tuota toteuttamaan, mutta nyt tuolle muokkasin tuon, kun mä siellä putkiliikkeessä silloin alakoviikosta näin tuommoisen oksan tuolle paisuttimen asennukselle, missä on paisari roikkuu alapäin ja sitten nuo varoventtiilit ja mahdollinen täyttöventtiili on tuolla ylhäällä ja automaatti-ilma on tuolla ylhäällä tököttää tuolle tapin nokassa, niin tuommoisen näin siellä liikkeessä, niin sen vähän niin kuin kopioin tuohon ja syyksi miksi nyt päätin, mä mietin sitä eilen torstai-iltana sitten siinä vähän aikaa ja sitten kävin tuolla vannesahalla pätkimässä valmiiksi noita putkia jo nyt tälle perjantaille, että nyt rupeen rakentelle tuota vähän se poikki ja sainkin se nyt valmiiksi. Eihän tuossa kauan mennyt. Niin syy, että tuolla voilla saattaa tulla tuosta piipusta talvella kun lämmittää, niin kuumaa tuonne ylös, että lämmittääkö sitä paesaria sitten. Ehkä ei. Ja toinen oli sitten että se ilma, entäs se hurahtaa sinne kalavon väliin, sillä on vähän löyhäpaine jääpi mulla sinne, tai venttiili vuotaa jääpi vaikka löyhäpaine sinne paisariin, niin se hurahtaa se vesi sinne kalavon väliin jääpi ilmaa sitten menee sinne ja se ei meekään sinne automaatti-ilmaan mene, vaikka se on siinä vierellä. No, meillä on maalämmössä talossa sille, että paisari on pystyssä ja automaatti-ilma on siinä alapuolella. En tiedä, onko se haitannut siellä, mutta eihän tuo oireita osoittanut. No, muokataan nyt tuolle. Nyt panin sen noin. Kopioin sen LVI-liikkeen tuon oksan tuohon kopioon, että alakautta syöttö ja on niinku ampiaispesäty. Automaatti-ilma on edelleen korkeammassa kohdassa. Vähän mutkainen putki tuli tuonne, mutta eiköhän se paine reittisä eti. Olihan se mutkainen tuonne ylöspäinkin. Eihän se ole sen kummempi, mihinpä se mutka osoittaa, sivulle vai ylöspäin. Eiköhän tuo mene. Joo, seuraava jakso pitää sitten tehdä virallinen. Tämä on vaan tämmönen perjantai-illan taas talliverkkyitä, kun pitää työasioiden jälkeen aina päästä tänne jotain tekemään. Saapi päätä nollattua muista asioista poikkeeni. Sitten pitää seuraava jakso tosiaan, niin pitää se koepaine saada paine ilmalla tuonne systeemiin. Se on tavoite siihen seuraavaan viralliseen jaksoon sitten, eli hitsata nuo mutkat tuonne kiinni ja sitten letkut kaikki ja tiivistää kaikki liitokset. Se on se teema siinä ja tuonne pitää tyhjennysproppu minun lisätä tuonne alas tuohon alimpaan rautaputkeen, että siitä saapii nesteet ja veet sitten laskettua hallitusti poikkeen, niin se pitää sinne muistaa lisätä. Ostin eilen, piti käydä ostaa moottoriöljyä vähän se toiseen autoon, niin samalla otin noita kuulosulkuventtiileitä, niin saapii niistä tehtyä sinne ropu. Ja tuohonkin sitten tökkäsin tuon kuulosulkuventtiilin tuohon ilmauskohtaan nyt, eli minä en tuohon vielä mitään autoilmanta laittele. Tuosta mä pystyy ilmaamaan, kun aukas se venttiilin, niin siitähän sitä saapi ilmattua. Minä vaan tein mulle unohi eilen ostaa, kun kävi, enkä nytkään lähteä käymään, niin
Pani PSP jatkonipaan tuohon. Usiitti tiivistellä. Katsotaan, pitääkö se edes paine ilma. Öljyvähän se kyllä pitää, vaan pitääkö se paine ilma. Pitääkö se glykolinestettä, niin saapi nähdä. Se glykolikuulema tulee pienestäkin reiästä pihalle. Se jotenkin sen veden pintajännityksen, kun se on alkoholia, niin jotenkin se rikkoo sen ja vuotaa hyvinkin pienestä reiästä. Eli sen takia ei kannata liian kovia prosenttiseoksia tähän tehdä, että joku 20%, 15%, 25% maks kannattaisi kuulemma olla se liuoksen tuota pitoisuus, että ei tule vuotoja liikaa. Selvä. Ei siinä mitään. Mä lähden Simaan juontiin. Tässä oli perjantaina taas tämmöistä talliverkkyyttä, eli muokattiin taas vanahaa, niin ei kehtää vanahan muokkaamista panna uuteen jaksoon. Tämä video oli taas tässä. Se on moro.